tämän etumatkaa kolmospaikan istuvat Näkkäläjärveen. Nyt on tuolla takasuoralla Viktor Hertzee sitten aivan Eetu Karjalaisen rinnalla tulee rinnalle ja rutistaa ohi. Kyllä Viktor Hertzee näyttää, että hänellä on nyt sitten tämän talven lumilla kyllä vauhti todella huikeaa luokkaa. Ja näin sitten toinen kierros pakettiin, nyt Hertzee kärjessä, Kotirannan Eetu Karjalainen kakkosena, kolmantena Ilmamatti Näkkäläjärvi, neljäntenä Mikko Osmo, sitten vitosena Pieti Puhakka, kuudentena Venäjän mies Dimitri Lyarovva, seitsemäntenä Fredrik Henriksen, kahdeksantena Jarno Hietalahti, yhdeksäntenä Antti Pihlaja ja kymmenentenä on sitten Ville Yliappila. Ja tässä sitten tuomitaanko paras lähtö vai mitä nyt sitten tapahtuu? Jaha. Kyllä, se oli. Ja näin lähdetään matkaan. Yliattila nykäisee kelkan käyntiin ja lähtee muiden perään. Tällä kertaa kärkeen istumassa Näkkäläjärvi kakkosena, Antti Pihlaja ja kolmantena Eetu Karjalainen. Näin lähdetään sitten ensimmäiselle kierrokselle ja toivottavasti tällä kertaa sitten ajetaan täydet 15 minuuttia plus 2 ratakierrosta. Istumasti Näkkäläjärven joudulla mennään, toisena Antti Pihlaja ja kolmantena Eetu Karjalainen, sitten neljäntenä Viktor Hertzee ja vitosena on siellä sitten Venäjän Dimitri Lyarovva. Näkkäläjärvi kärjessä, toisena Pihlaja ja Viktor Hertzee hakee nyt tiukasti siellä sitten kolmas paikkaa itselleen Kotirannan Eetu Karjalaiselta ja Hertzee nousee siihen kolmoseksi, näin Karjalainen tässä vaiheessa sitten neljäntenä. Toiselle kierrokselle istumassa Näkkäläjärven johdossa. Kakkosena Antti Pihlaja ja kolmantena Viktor Hertzee ja sitten nelosena Dimitri Lyarovva, vitosena Eetu Karjalainen, kutosena Fredrik Hertzee ja seitsemäntenä Ville Yliappila. Ja kärkikolmikko Näkkäläjärvi, Pihlaja ja Hertzee alkaa siellä nyt pikkuhiljaa sitten tekemään etumatkaa muihin. Siinä on jonkin verran kärkikolmikon ja nelospaikan Venäjän miehen välissä sitten tuolta Rakoa. Vitoseksi tuohon Venäjän Lyarovin kantaan nousee sitten Ville Yliattila, jolla ainakin on ollut sitten tapahtumarikas päivä tähän mennessä. Keskeytytyssä erässä 2 kaatumista ja sitten uusintastartista varas lähtö. Istumatti Näkkäläjärvi pitää ykköspaikkaa, kun mennään kolmannelle kierrokselle. Viktor Hertzeen peesissä kakkosena vissaa Antti Pihlaja. Ei näy, ei kuulu. Kolmosena Venäjän Lyarovva, nelosena Ville Yliattila ja vitosena sitten Hertzeen. Antti Pihlaja tulee siellä 8 ja aika on hankalan näköistä Pihlajan meno sitten syystä tai toisesta. Ja kärkikaksikko numero 123 Istumatti Näkkäläjärvi, numero 302 Viktor Hertzeen käy nyt sitten tiukkaa vääntöä erän ykköspaikasta. Markus Jaakko 6. kierrokselle edelleen kärki. Vittu näitä vitu aivan. Aikaisempaa urheiluhistoriaa motocrossista ja sitten supermotosta. Nyt kuitenkin ykköspaikan ottaa numero 76 Markus Karppinen. Järjestävä seuraana Vuokatti, Reisi, Mahaviinen kilpailija. Ja kakkoseksi nousee sitten Honkasalo, saman tien Honkasalo tuli. Ja näin käydään siellä takasuoralla ja takaa tulee veteraani numero 73 Esa Polvinen. Ja Polvinen pamauttaa tuohon letkan kakkoseksi. Ensimmäinen kierros pakettiin.
76 Markus Karkkisen johdolla. Kakkosena Ilta Kouvinen. Kolmantena Tomi Kokko. Näin mennään toista kierrosta harraste ja veteraanit luokissa. Kolmannelle kierrokselle lähdetään numerolla 76 ajavan Markus Karkkisen johdolla. Kakkospaikalla nyt sitten kolmantena Kai Kulkinen, neljäntenä Tomi Kokko ja viitosena Ilta Kouvinen, kuudentena Jarkko Pelhe. Kilpailut. Numero 51 Vuokatti Racing Clubin Janne Puukkinen ja kakkosena numero 711 Joonas Aisio. Kaksi osakilpailua on ajettu ennen tätä, mutta vain 3 erää. Siinä se, että Oulussa tuo Sinisuo Challengen toinen erä tuomarista päätöksellä. Niitä töitiin kun se keskeytettiin, mutta aikataulusyistä siellä sitten erää ei kuusittu. Ja 3 erän jälkeen sarjan kärjessä on Juhan Kärsänen mies numero 55. Hän poisti molemmat erät Punkaharjunnan avauskisasta. Ja sitten sarja kakkosella Arttu Jaatolla 44 pinnaa. Hän oli Punkaharjulla molempien erien kakkonen. Mielenkiintoisesti piilee siinä, että kukaan ei sitten tarttunut ollenkaan siihen ainoaan Oulun sarjaan laskettavaan erään. Niin tuo 15. Toista kierrosta numero 50. Ja näin tapahtuu starttiin päivän toiseen asti erään. Siinä kärkikolmikko startista. Ja tällä kertaa päästään sitten ensimmäisellä yrittämällä matkaan. Ja Jukka on jälleen vääntö kärkikolmikon kesken. Näkkäläjärvi, Piila ja Ylianttila todella tiukkaa vääntöä. Ja mitä sitten Näkkäläjärvi tulee tuolla. Sitten on kakkosessa nousee Viktor Herteen. Onko sitten Piila ja Ylianttila kohtauttaneet yhteen? Kyllä. Siellähän on sitten ainakin Piiloja ja Ylianttila tuolla selvittelemässä solmussa olevia kelkkoja. Näin. Sitten käy niin, että Iisamassa Näkkäläjärvi nyt kärjessä toiselle kierrokselle. Ja Viktor Herteen kakkosena. Ja taas pahimman mitalikamppailun oppaajan tuolla sitten tuolla aivan hännän huippuun. Nyt on Näkkäläjärvellä ja Herteenille innostusti pöytä katettu. Näkkäläjärvi kärjessä Herteen kakkosena ja sitten kolmantena numero 333 järjestämän seuraan.